Kari Hotakaisen uudessa romaanissa Ihmisen osa eläkkeellä oleva pienyrittäjä kertoo ajasta, jolloin kauppias oli roisto ja riistäjä. Miten kirjailija näkee kauppiaan aseman nykyyhteiskunnassa? Siitä ajasta, milloin päähenkilö on ollut lankakauppia, niin varmaan aika paljon muuttunut, mutta toisaalta voi ajatella niin, että aina erikoisliikkeillä riippuen sijainnista on niin kuin hyvät mahdollisuudet, että ehkä tämä lankakauppias vertautuu kotileipomoihin tai suutareihin tai mihin tahansa tämmöisiin, joita kuitenkin niin kuin esimerkiksi nyt ajatellaan tätä päivää, niin kutomisharrastus ja tämmöinen käsityöharrastus on nousussa. Että kenties Salmella olisi tässä ajassa niin kuin ihan hyvät mahdollisuudet pärjätä. Että itse olen tosiaan taustalta niin kuin pienyrittäjän poika ja pienkauppiaan poika ja sitä kautta yritän kuvata tässä romaanissa yrittäjyyttä enemmän, tietysti konkreettisesti rahan kautta, mutta enemmänkin elämäntapana kuin sellaisena, mikä yrittäminen joskus koetaan julkisessa sanassa. Se koetaan niin kuin omaisuuksien hankkimisena ja valtavana ahneutena, eikä niinkään ehkä semmoisena aika vanhana elämäntapana tässä maailmassa. Kyllä se hyvin pitkälle on omasta lapsuudesta, että itse olen 8-henkisestä perheestä ja äiti ja isä oli kauppiaita, pikokauppiaita, ja siihen aikaan Suomi oli yli politisoitunut yhteiskunta ja riistäjiksi ja riistoporvareiksi ja vaikka miksikä haukuttiin aika helpolla tavalla ja monestikaan haukkujilla ei ollut mitään käsitystä siitä, että mikä oli esimerkiksi meidän perheen elintaso, joka oli niin kuin aika riskialtista toimintaa ja sellaista, missä niin kuin vuosittaiset tulot heittelehti aika paljonkin niin kuin verrattuna edelliseen vuoteen, että enemmän katson, että se oli niin kuin se oli värikäs elämäntapa, joka pystyi niin kuin elättämään 8-henkisen perheen. Opetus on ehkä se, että rakkaus on sokeaa, mutta rakkaus myös voittaa kaikki. Eli tässä on kysymys siitä, että Salmen Malmikunnas, joka on eräänlainen päähenkilö, niin hänen rakkautensa lapsia kohtaan on niin sokeaa, että hän ei näe oikeastaan, mitä todellisuudessa tapahtuu heille. Ja hänen lapsensa niin kuin esittää vähän toista kuin mitä todellisuus on. Tässähän päähenkilö, tämä äiti, yrittäjäperheen äiti tosiaan, opastaa vielä kotoa pois muuttuneita lapsia näin pikkusen postikortein. Joo, se on minusta viehättävä tapa ja se on tietysti sitä vanhaa etanapostia, mitä minäkin sain silloin kun Helsinkiin muutin, niin kotoa, että saattoi tulla kotoa niin kuin joku paketti, jossa oli säilykeruokaa tai jotakin villasukkia, mutta siinä samassa sitten oli mukana joku pieni kortti, missä jompikumpi vanhemmista sanoi, että Kari, olet jo saavuttanut iän, jolloin käytetään suoria housuja. Hyvää joulua. Ja näitä en ole säilyttänyt kaikkia näitä kortteja, mutta ajattelin, että se kuitenkin niin kuin se Salmen persona tuo tähän päivään, joka on niin kuin tekstiviestin ja sähköpostien päivä, niin jotakin sellaista, mikä niin kuin on syytä painaa mieleen. Hyviä neuvoja.